Tässä yritetään kalastaa. Pari viikkoa oltu merellä tässä reilu. Pitäisi saada vähän tuoretta lihaa ja viehe on synttäriksi saatu Michaelilta. Vähän isomman kalan viehe, kun pienemmät vieheet on kalat vienyt. Vaijeriperukkeet on mennyt lukoista rikki. Täytyy nyt kokeilla vähän tukevammilla vehkeillä. Saatas vähän kalaa ja tää on itse rakennettu. Pantu vähän Marnelasta ostettu narua ja sitten pantu Dyneema siimaa 10 metriä päähän ja tonne saadaan sitten vähän ylemmäs veto, mutta se on nyt alas laitettu, ettei hypi liikaa lokin kautta. Tässä on hälytyspullo. Kala nappaa, niin pullo rupeaa kolisee ja sitten tässä on kumiköysi, mikä joustaa sitten sen verran, että ei tule liian äkkinykäistä, mutta siitä pitäisi tulla semmonen vastanykäisy sopiva 10 millin kumiköyttä. Se on naappi lukittuna, ettei ei ole parempia jarruja ja köysi muovikela, mihin on Oonan kanssa rakennettu vinssikammelle vanerilevy, että pystytään kelaamaan kalaa sisään. Jolla jaksaa kelata vähän isommankin kalan, jos vaan saadaan. Tässä on tämmöistä halpaa brändiä. Viimeksi saatiin 3 kilon dorado, niin siinä se muutamassa sekunnissa rauhoittui siitä, että tosta varmaan desi meni siihen. 2 kalaa on käytetty ja sitten vähän pesty ämpärin pohjiin, että kyllä täällä vielä muutaman kalan pitäisi saada.